Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Täällä kesäkeittiömme Ruutu S ja kokki 13 486 724. Sekä 31 553. Näin syysiltojen pimetessä on syytä vieläkin kesän jälkeen palata luonnonhelmaan laittamaan maittavia luontoaterioita. Aivan. Ja näin meillä tässä onkin jo valmiina paella espanjalainen risotto. Jos sinä ystävällisesti otat sen kattilan ja otat siitä kannen pois, niin minä nyrjäytän tästä kannen irti. Se tapahtuu hyvin kätevästi käsikäyttöisellä purkinavaajalla tällä keinoin. Purkkia pyöritetään ja tätä vanhaa kaikille tuttua purkinavajaa ravistellaan ees takaisin. Noin. Vaikkakin ruoka on terveellistä ja maittavaa, niin sen laittamisen ei tarvitse olla aikaa viepää ja hankalaa. Kyllä. Tässä on heti, niin kuin varmaan sinne kuvaan näkyy, riisiä ja sitten on lihaa. Ne on valmiiksi maustettu. Ja tämä on hyvin, hyvin käytännöllinen valmista. Tässä minulla on tällainen mikron soveltuva vuoka, johon tuo valmis paella tyhjennetään. Noin, se kannattaa vielä oikein naputella sieltä. Pahus, kun kävi kivasti. Ja sen voi tässä tietysti, jos se on tämmöisenä klöntteinä, niin vähän hajottaa ja tasotella tuonne reunoille. Joo. Ja jos sä panisit kannen vielä. Jahan, se on tuossa. On siinä se. Noin. Ja sitten vaan kansi päälle, ettei kosteus haihdu. Ja tänne kaikille tuttuun mikroon. Luukku kiinni. Ja eiköhän se 3 minuuttia ole sopiva. Se on kyllä riittävä. Ja tuosta noin mikro käy. Ja sitten vaan odottelemme, että se muhii aikansa.